voi tehdä uudestaan sen heilautuksen näin. Ja käsi alas. Ja tehdään semmonen kuva, että tältä puolen, mennä katso tuonne. Sieltä lähetikö te joku, mä voin kävellä tätä. Toiseen laittaa. Nyt. Seuraat mun katsetta tänne. Otetaan tästä puolilähikuvaa. Nyt. Ja nyt on semmoinen kuva kyseessä, kun Mikko on siellä vankihuoneessa. Ja niin, se Juri on jättänyt sen ukon auki sieltä. Ja Juri on lähtenyt pois ja se, niin Mikko siinä vähän miettii, että se kääntyy kahtomaan sinne nurkkaan, se näkee sinut. Niin sä teet semmoisen kameraa kotot ja teet semmoisen nyökkäys, että nyt on siis hyvin semmoinen hiljainen nyökkäys. Hyvin, joo. Hyvä. Sitten se katsot tuossa niin. Ei vielä nyökkää. Olisiko se yksi kerta vaan riittää? Se riittää, kun saa olla kaksi kertaa. Joo, no niin. Tuota. Pasaran.